olet nälkäinen. Olen pahoillani, poika. Sinun pitää vain ryhdistäytyä. Mua aina syytetään kaikesta. Joskus on hankala olla osa yhteisöä. Pitää noudattaa tiettyjä sääntöjä. Mut mä haluan olla villi ja vapaa, niin koikee koira. Uff. Poika, maailma on täynnä vaaroja. Täällä sinulla on perhe, joka rakastaa sinua. Niin kauan kuin teen mitä käsket. Isä, musta tuntuu, että mä en kuulu tänne. Eikö susta joskus tuntunut siltä? Olin juuri samanlainen sinun iässäsi. Et oo koskaan ollut kuin mä. Oot ollut sylikoira koko ikäs. Mistä säkin tiedät? Kuulee, tiedän aika paljon. Pepi, yritän vain suojella sinua. Ai kahden avulla vai? On olemassa sääntöjä. Jankutatte aina vain niistä typeristä säännöistä. Älä tee sitä, älä tee tätä. Mitä hyötyä on hampaista ja kynsistä, jollei niitä voi käyttää? Au! Lopeta ulvontaa. Ei voi mitään, isä. Kulkukoirat ulvoo kuuta. Tästä perheessä ei kulkueria suvaita. En ehkä halua kuulua tähän perheeseen. Pidit tai et kuulu siihen silti, ja jollet pian opit tavoille, voit joutua viettämään täällä jokaisen yön.